Jeesus vietiin nyt maaherran eteen. Tämä kysyi, oletko sinä juutalaisten kuningas? Sinä sen sanoit, Jeesus vastasi. Ja kun ylipapit ja vanhimmat syyttivät häntä, hän ei vastannut mitään. Silloin Pilatus sanoi hänelle, etkö kuule, kuinka raskaita todisteita he esittävät sinua vastaan? Mutta Jeesus ei vastannut yhteenkään hänen kysymykseensä. Tämä ihmetytti maaherraa suuresti. Tapana oli, että maaherra aina juhlien aikana päästi vapaaksi yhden vangin, jonka väkijoukko sai valita. Vankien joukossa oli nyt Barabbas-niminen kuuluisa mies. Kun väkijoukko oli koolla, Pilatus kysyi, kumman haluatte, vapautanko Barabbaksen vai Jeesuksen, jota sanotaan Kristukseksi? Hän näet tiesi, että Jeesus oli pelkästä kateudesta jätetty hänen käsiinsä. Kun Pilatus istui tuomarin istuimellaan, hän sai vaimoltaan sanan, älä tee mitään sille pyhälle miehelle. Näin hänestä viime yönä pahaa unta. Mutta ylipapit ja vanhimmat yllyttivät väkijoukon pyytämään Barabbakselle armahdusta ja Jeesukselle kuoleman tuomiota. Maaherra kysyi nyt, kumman näistä kahdesta haluatte, kumman päästän vapaaksi? Väki vastasi, Barabbaksen. Pilatus kysyi, mitä minä sitten teen Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi? Kaikki vastasivat, ristiin naulittakoon. Mitä pahaa hän on tehnyt, kysyi Pilatus. Mutta he vain huusivat entistä kovemmin, ristiin naulittakoon. Kun Pilatus näki, ettei mitään ollut tehtävissä, ja kun meteli yhä paheni, hän otti vettä, pesi kätensä väkijoukon nähden ja sanoi, minä olen syytön tämän miehen vereen. Tämä on teidän asianne. Kaikki huusivat yhteen ääneen, hänen verensä saa tulla meidän ja meidän lastemme päälle. Silloin Pilatus antoi heille myöten ja vapautti Barabbaksen, mutta Jeesuksen hän ruoskitti ja luovutti ristiin naulittavaksi. Mitä erinomaista siinä on, jos te kestätte silloin, kun teitä kuritetaan tehtyänne väärin? Jos te sen sijaan kestätte silloin, kun joudutte kärsimään tehtyänne oikein, se on Jumalalta teille tulevaa arvoa, sillä siihen teidät on kutsuttu. Kärsihän Kristuskin teidän puolestanne ja jätti teille esikuvan, jotta seuraisitte hänen jälkiään. Hän ei syntiä tehnyt, hänen suustaan ei valhetta kuultu. Häntä herjattiin, mutta hän ei vastannut herjauksella. Hän kärsi, mutta ei uhkailut, vaan uskoi itsensä oikeamielisen tuomarin haltuun. Jeesus Kristus, vapahtajamme, me joudumme ratkaisemaan oman kantamme Pilatuksen kysymykseen, kumman haluatte vapaaksi, Barabbaan vai Jeesuksen. Auta meitä kuitenkin ymmärtämään Jumalan ajatus siinä, että sinut tuomittiin ristiin naulittavaksi ja syyllinen armahdettiin. Mekin olemme syyllisiä. Synti on sitonut meidät. Sinä, viaton uhri Karitsa, suostuit kuolemaan, jotta me synnin vangit pääsisimme vapaiksi. Kiitos tästä rakkaudestasi. Auta meitä käyttämään vapauttamme oikein,
niin että seuraamme sinun jälkiäsi ja suostumme palvelukseesi. Ole ylistetty pyhän nimesi tähden.